meidän pitää nyt jättää tämä lintsaaminen välistä. Sä oot aina tuo nössö. Niin oot. En mä haluais olla nössö, mutta mun äiti ja iskä tappaa mut, jos ne saa tietää. Ei me jäädä kiinni, meidän hönttiope ei ikinä näe meitä. Niin mihin se sieltä lähti? Eikä se ikinä edes ota huutoa tai mitään. No mutta entäs keimaileva Kalle? Niin mitä siitä? Ihan hyvin, hei. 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 Mikä sen tuli? Juonut taas vähän liian vähän. Niin varmaan. Mikä sun tuli? Anteeksi. No, ei tarvitse silti tönätä meitä kumoon. Just. Pikkunen probleema. No mikä? Kattokaas tonne. Hei, älä nyt kaatuile koko ajan. Se on opettaja. Äkkiä piiloon. Joo, mäkin tuun. Joo, mennään. Ei kai se nähnyt meitä. Ei kai. Kaunis maisema. Kaunis maisema. Tuo on tuttu hyräily. Hei! Siskoni! Moi! Moi! Oi, anteeksi, taisit saada juuri vauvan nukkumaan. Juu. Saako rattaisin kurkata? Saa, tietysti. Se on suloinen. Niin on. Kuulitko jotain? En. Taisin kuulla omiani. Ole hiljaa, se liippasi jo läheltä. Anteeksi. Niinpä, jos me jäädään kiinni, niin... Hetkonen. Kattokaa. Ope, ja se tulee tänne. Minne me nyt mennään? En mä tiedä. Älä multa kysy. Älkääkä mua kattoko. Hetkinen. Minä taidan tunnistaa nuo kasvot. Nehän ovat minun oppilaitani, joiden pitäisi olla Saksan tunnilla. Voi hyvät syssykät. Mene äkkiä nappaamaan ne ja viemään tunnille. Totta kai. Pitäisikö mennä auttamaan? Ei, minä haluan mennä tuonne alas. Mitäs täällä tapahtuu? Meillä on Saksasta semmonen juttu, että meidän pitää vähän keskustella asioista ja etsiä kiviä. Kiviä. No, etsikää kiviä. Mä tuun sun kanssa. Ai meille vai? Mä oon menossa tonne alas kattelee maisemia ja siellä on tosi nättiä. Jaa. No mä en kerkeä, koska mun pitää mennä ruokkimaan vauvaa. Hyi, perhonen. No mä menen alas. Oh my god. Okei, lähdetään ihan kissun pois. Okei, ihan kissun. No.